Nyt on oikeasti jännitystä ilmassa. Olemme juuri lähdössä ajamaan 0,5 kilometrin maan alle Suomen nopeimmalla asiakaskäyttöön tarkoitetulla henkilöhissillä. Ja paikkana on Posivan maanalaiset käytetyn ydinpolttoaineen loppusijoitustilat Onkalossa. No niin, projektipäällikkö Jarno Seippä. Jännittääkö sinua enää yhtään? No, minua ei enää jännitä, että olen sen verran jo tällä ajellut tällä hissillä, mutta kyllä tämä aina hieno kokemus on. No niin, nyt lähdettiin liikkeelle. Pitääkö meidän nieleskellä jotain? Hyvä on ehkä vähän, että hiukan korvat menee lukkoon, kun mennään sen verran kovaa vauhtia. Ja tämän hissin nopeus on siis paljonko? 8 metriä sekunnissa, eli noin 29 kilometriä tunnissa. Se on aikamoinen vauhti. Miten tällainen nopea hissi helpottaa työskentelyä täällä Onkalotyömaalla? Helpottaa todella paljon. Meillä on kulkeminen ollut tuolla ajoneuvon kanssa tunnelia pitkin ja se on vienyt noin 20 minuuttia alas ja sama ylös. Olemme noin vähän yli minuutissa alhaalla ja sama ylös. Pitää taas jälleen muistaa nieleskellä vähän, että kyllä. Kovaa mennään. Mikä on ollut henkilöstön reaktio tähän hissiin? He ovat ottaneet sen vastaan todella positiivisesti ja huomanneet myös tämän kulkemisen, kuin helppoa se on. Että jos joku asia on jäänyt hoitamatta, niin nyt se on helppo lähteä hoitamaan nopeasti ja saadaan asiat kuntoon. Tämä täytyy olla totta, koska 20 minuuttia matkustusta autolla vaihtuu juuri nyt hieman runsaan minuutin matkaan alakertaan. Ja tässä poistumme ulos.